Meidän sopimuksessa on, että 6 tuntiin meillä on venttiili täällä. Niin Metsolla on kehitetty tämä huoltopalvelu kattamaan koko Suomea. Ja meille lähin on Kemin toimipiste, minkä kanssa me tehdään yhteistyötä. Ja on tehty jo vuosia. 2015 Terrafame otti yli tämän saitin. Siinä vaiheessahan meillä oli vielä tilanne semmoinen, että meillä oli joko tämä ajetaan alas tai sitten lähdetään kehittämään kaivostoiminta ylös. Me on tehty 5 voitollista kvartaalia. Silloin kun on tekemisen meininki, niin siinä on kaikki olla yhdessä. Ja käyntiasteet on saatu ylös ja metallitehtaan käyntiaste oli yli 91% viime vuoden osalta. Metso on ollut merkittävä yhteistyökumppani alusta saakka venttiilitoimituksessa, mutta myös muissa laitetoimituksissa. Venttiilit tulee kuvaan täällä meidän bioliuotuksessa, missä on ensimmäisenä meidän tuote on niin kuin liukoisessa muodossa. Kun tullaan sitten kohti metallitehasta, niin venttiilien merkitys vaan kasvaa. Kun meillä on aika monenlaisia liuoksia, niin ensimmäisenä pitää se oikea venttiili oikeassa paikassa, että se kestää se laite siellä. Sen jälkeen, kun oikea laite on valittu oikeaan paikkaan, niin sen jälkeen tulee sitten tietenkin tämä huolto ja kunnossapito ja saatavuus. Eli ne on tärkeitä meille. Meillä on Metson kanssa raamisopimus ja siihen alasopimukseen liittyy sitten meidän saatavuus, palvelusopimus venttiilien osalta. Koko tämän sopimuksen ajatushan meillä on, että me haluamme puottaa oman varastoarvon. Sopimuksen myötä me haetaan käyttövarmuutta meidän laitteille. Ja me halutaan, että meillä on vankka tuki sillä toimittajalla, kun me itse panoudutaan tähän meidän ydintoimintaan. Eli nyt kun me saadaankin se vaihtoväli lisättyä, tuplattua 2 vuoteen, jopa 3 vuoteen, niin sieltä me saadaan sitten paljon hyötyjä näihin meidän kustannuksiin, mutta eritoten siihen käyttövarmuuteen. Metallitehtaalla meillä on tällä hetkellä sillä tavalla, että meillä on 2 seisokkia vuodessa ja tulevaisuudessa me pyritään siihen, että me päästään niin kuin vuosiseisokille. Kyllähän Metsolla on laadukkaat tuotteet ja eihän me tähän sopimukseen muuten olisi lähdetty, jos me ei olisi luotettu Metson tuotteisiin ja palveluun. Ja palvelu erityisesti, niin olemme tyytyväisiä Metson palveluun.